Duarte pelaa Turussa seuraavat 2 vuotta ja otetaan Duarte heti tähän alkuun kommentti. Nyt on sopimus taskussa ja kohta pääsee Hönefossiin vastaan kehiin, varmaan fiilikset ihan hyvät. Joo, fiilikset on itse asiassa helkkari hyvät, että pitkään on odotettu tätä pelilupaa ja nyt se on vihdoin tässä ja saan pelata ja halu kentälle on kova, vaikka välttämättä niin kuin pelituntuma ei ole paras mahdollinen, mutta siitä se lähtee ja nyt ollaan sitouduttu 2 vuotta täysin tekemään TPS:lle duunia ja se on mun mielestä tosi hieno asia, että olen itse tosi tyytyväinen tähän ratkaisuun. TPS on monta vuotta mun mielestä tehnyt jo aika hyvää työtä Veikkausliigassa ja rakentanut organisaatio ja joukkuetta fiksusti ja mä näen TPS-joukkueen tosi iskukykyisenä ja haluan tietysti itse mennä urallani eteenpäin, niin mä haluan myös pelata toivottavasti semmoisessa menestyvässä joukkueessa ja mä näen, että TPS on semmoinen ja mä treenasin pari viikkoa TPS:n kanssa ja jengi otti mut tosi hyvin vastaan ja olin tosi iloinen siitä, miten organisaatio toimii ja kaikki taustat ja kaikki näin, niin se sai mut kyllä vakuuttuneeksi siitä, että haluan pukea TPS-paidan päälle. Kasani, sä voit vähän taustattaa kanssa, että miten TPS ja Dunkku tähän 2-vuotiaan sopimukseen päätyi. Ole hyvä. Ei, tietysti asiat meni nopeasti. Dunkku oli kuitenkin treenaamassa tuossa viikon verran meille ja on tietysti meille tuttu pelaaja edellisistä vuosista. Tiedettiin suurin piirtein, minkä tyylinen pelaaja on. Tuli mahdollisuus siihen, että Dunkku meille voisi ensi kaudella tulla niin nopeita ratkaisuja ja onneksi löysimme nopeasti sitten yhteisen sävelen ja sillä tavalla Dunkku sopii meille erittäin hyvin, on meidän tyylinen pelaaja, on meidän mielestä matkalla jonnekin vielä, että parhaat vuodet on edessä ja varmasti kova nälkä näyttää ja toisaalta selvää, että siihen meidän joukkueeseen tarvittiin keskikentälle vielä, Santeri Mäkinen on poissa todennäköisesti vielä 1,5 vuotta lähemmäs sitä ainakin, niin puolustava ruutuun, Kole lähti kuitenkin jo viime syksynä Norjaan, niin siinä oli selkeä aukko siinä kohtaa. Juho Lähde pelaa sitä paikkaa, nyt Juho pystyy pelaamaan muuallakin, mutta selkeä täsmähankinta siihen, niin nyt siinä lähtee Juho lisäksi sitten Petteri Pennanen, Wayne Brown, Matei Radeski ja nyt sitten Duarte, niin Duarte tekee siihen kyllä meillä hyvä siihen, mutta katsotaan miten Dunkku pääsee joukkueeseen mukaan. Kasa, eletään helmikuun puolta väliä ja tuo sopimustilanne on hyvä. Onko TPS:n liigajoukkue 2013 nyt tässä? Rapalta kysyy, niin tilanne on varmaan eri, mutta kyllä tämä nyt rupeaa olemaan tässä. Että kyllä me aika tiukoilla ruvetaan olemaan sen pelaajabudjetin kanssa ja toisaalta mielestäni meillä muutenkaan niin ei ole enää oikeastaan tarvetta. Että jos ainoa rehellisiä on ainoa liikkuvansa tällä hetkellä on Roopen riski, joka katsotaan mikä on Roopen tilanne. Roopen tilanne on kuitenkin hyvin erikoinen ajatellaan sitä Italian kuviota ja pelioikeuksia ja muuta, mutta katsotaan mikä Roopen tilanne on muuten, niin joukkue kyllä on tässä. No se on tällä hetkellä meillä FIFassa käsittelyssä, tämä on meidän aloitteesta, koska siellä on kuitenkin heillä velvoitteita suorittamatta ja pyydämme niiden velvoitteiden suorittamista ja sitten vahvistamaan se, että kunnes ne velvoitteet on suoritettu, niin pelilupa olisi meillä. Mutta toki siihen sitten liittyy se, että Roopen oma työsopimus on tällä hetkellä Chisenan kanssa. Että se ei ole kauhean yksinkertainen kuvio, mutta katsotaan, eiköhän nämä asiat ratkea tässä. Tärkeintä siinä on kuitenkin, mitä mä uskon, että FIFAn elimet kuitenkin miettii aina sitä pelaajaa ja se, että Roopellehan tämä on ikävä tilanne. Ja toivotaan, että Roopen puolesta että asiat ratkee nopeasti. Hyvin vähän. Temperamentti joka lähellä sitä. Temperamenttia. No on se jotain potkia. Toki mä olin ehkä nuorena, mä olin ehkä enemmän puolustavampi pelaaja. Mutta eiköhän nämä pojat ole taitotasoltaan ja nopeudeltaan 20 vuotta edellä aika menee ja peli on kehittynyt aika paljon. Mutta muutoin niin kyllä Dunkun ominaisuudet on tuohon liittyy vahvasti mun mielestä positiivista mielestä siihen syöttämiseen, erittäin hyvä jalka siinä ja sijoittumiseen, mutta on siinä paljon kehittymisenkin varaa vielä, nähdään se potentiaali, että pystyy esiintymään vielä paremmin, mutta saadaan nyt rauha kuitenkin 2 vuotta Dunkulla aikaa meillä kasvaa tuohon ryhmään ja toisaalta aika hyvä ympäristö
jos niitä sanottaisiin, siinä on kuitenkin alla sitten Tanskaa ja Hurmetta ja yläpuolella on Wayne Brownia ja Pennasta, niin mä toivon, että aika hyvin saa itsestä irti hoikoon siellä ja muut taistelee sitten jostain muusta. Mutta en mä tiedä, meillä on ihan riittävästi sarkaa siinä, että keskitytään tuohon oma paketin lyömiseen ja sitten siihen, että meillä on, ollaan myöskin elinvoimaisia, että pystytään vastaamaan siihen huutoon. Mun mielestä meillä on tänä vuonna, näyttää, että meillä on hyvä joukkue, viime vuoden tason joukkue ja taas vuoden kokeneempi yhdessä, niin meillä on mahikset mun mielestä kolme joukkoa. Ja erityisesti sitten ehkä sen liigan lisäksi, niin kyllä me tänä vuonna laitetaan siihen, että meillä on pikkasen enemmän nyt leveyttä toivon mukaan, niin että ne Eurooppa-liigan ottelutkin, karsintaottelut, että nekin pystyttäisiin hoitaa kunnialla. Kyllä me niihin ladataan kuitenkin, vähän on pistetty sillä tavalla painetta, että on vähän, ei nyt riskillä, mutta että niin, että ei ainakaan ole leikattu pelaajabudjettia, on pystytty pitämään se lähinnä suurin piirtein samassa ja laskettu, että se riski kannattaa sikäli, että pitää olla edustavana Eurooppa-liigan karsinnassa, kun sinne on päästy. Niin sitä toivotaan, että miehiä riittää siinä kohtaa hyvin.